todella hieno koira, samojen. Suosittelen teille kaikille. Haluatte irti, mutta äärettömän itsepäisen koira, niin se on oikea merkki, samojen. Ja tuolta me tyyttää, että katsotaan no niin, muru. Sitten varsinaisia asiaa. Hyppäkeekö? Hyppäneekö? Tää taisi olla rinnan roponoista tuolta edessä päästä. Tuo on roppu prikki. Aika tuitsi tuo krappu, tiiä? Tuo eväät tuossa bussissa. No niin.